Tällä videolla tarkastellaan Suomen itsenäisyysprosessia, koska ei voida sanoa, että Suomen itsenäistyminen oli mikään tapahtuma, joka tapahtui 6.12.1917, vaan se oli pitkä prosessi, joka vaati monta vaihetta. Ja ensimmäinen vaihe tässä itsenäisyysprosessissa oli ehdottomasti tämä, eli kansallishengen herääminen tai herättäminen 1800-luvun kuluessa. Eli jos nationalismi ei olisi rantautunut Suomeen ja suomalaisilla ei olisi herännyt tätä ajatusta, että me yleensä olemme suomalaisia ja sitten, että suomalaiset eivät olisi kokeneet tätä yhteenkuuluvuutta siitä, että me kuulumme samaan kansaan, niin ei mitään Suomi-nimistä valtiotakaan olisi siis koskaan syntynyt. Ja suluissa tuossa tosiaan on tämä herättäminen, koska Suomessahan tämä kansallishengen herättäminen oli nimenomaan enemmän tällainen ylhäältä johdettu prosessi, mutta tästä aiheesta puolestaan on ihan oma videonsakin. Ja toinen vaihe puolestaan oli sitten tämä, että ilman ensimmäistä maailmansotaa Suomi ei olisi itsenäistynyt ainakaan vielä tuossa vaiheessa, kun sitten Suomi lopulta itsenäistyi. Eli ensimmäinen maailmansota oli sen takia tärkeää, että se romahdutti tämän Venäjän keisarikunnan. Eli toki tämä Venäjän keisarikunta nyt oli jo heilumassa muutenkin, mutta nimenomaan se, että tsaari menetti valtansa alkuvuodesta 1917, joka lopulta sitten johti tähän myöskin toiseen vallankumoukseen, jossa sitten Lenin ja kumppanit kaappasivat vallan Venäjällä, niin tämä lopulta johti tähän prosessiin, joka sitten johti tähän Suomen itsenäisyysjulistukseen ja näin edespäin, joten ilman tätä ensimmäisen maailmansodan kontekstia ei voida pitää millään lailla mahdollisena, että Suomi olisi vielä tuossa vaiheessa voinut itsenäistyä. Ja tämän prosessin kolmas osa puolestaan oli sitten tämä, että kun tammikuussa 1918, eli noin puolisentoista kuukautta tai kaksi kuukautta sen jälkeen, kun Suomi itsenäistyi, tai antoi itsensä julistuksensa, Suomessa syttyi sisällissota, jossa sotivat keskenään valkoiset ja punaiset. Ja punaisilla toki oli omat kytköksensä tuonne Venäjälle päin ja kytköksensä tähän Leninin johtamaan porukkaan. Joten sen kummemmin menemättä näihin sodan syihin tai muuhun oikeutukseen tai jälkitoimintaan tai muuhunkaan, niin voimme kuitenkin todeta, että jos punaiset olisivat voittaneet tämän sodan, niin silloin olisi ollut mahdollista, että Suomi olisi ajautunut liiaksi Neuvosto-Venäjän käsiin, koska muita ystäviä välttämättä sitten maailmassa ei oikein olisi löytynyt. Joten siinä mielessä me voimme todeta, että Suomen itsenäistymisen kannalta valkoisten voitto oli nimenomaan hyvä asia, koska he suhtautuvat sitten puolestaan tähän entisen emämaahan hyvin penseästi, lievästi sanottuna. Mutta toisaalta voidaan kyllä sitten sanoa myöskin näin. Eli se myös vaati, tai Suomen itsenäistyminen vaati myös sitä, että ensimmäinen maailmansota päättyi Saksan tappioon. Eli valkoisilla puolestaan oli hyvin vahvat siteet Saksaan. Saksahan auttoi valkoisia myös voittamaan tämän sisällissodan Suomessa. Ja tämä apu ei tietysti tullut ilmaiseksi, vaan sitä vastaan Suomi teki hyvin vahvoja sitoumuksia Saksan kanssa, joka johti esimerkiksi siihen, että Suomen ulkomaankauppa oli aika vahvasti saksalaisten käsissä. Ja saksalaiset eivät olisi varmastikaan Suomesta myöskään poistuneet, ja Suomeen puhattiin myöskin saksalaista kuningasta. Ja tämähän liittyy tietysti siihen, että Saksahan suunnitteli Itä-Eurooppaan tällaista puskurivyöhykettä Venäjän ja Saksan väliin. Ja tähän puskurivyöhykkeeseen kuului myöskin Suomi, ja myöskin Baltian maat ja Ukraina ja kaikki nämä valtiot, mitä tässä Saksan ja Venäjän välissä nyt sitten olisi. Joten jos Saksa olisi voittanut ensimmäisen maailmansodan, niin tämä Suomen asema ei missään nimessä varsinaisesti olisi ollut itsenäinen valtio, vaan enemmänkin tällainen hyvin vahvasti Saksaan sidottu vasallivaltio. Joten oli Suomen kannalta hyvä asia, että Saksa myös lopulta sitten hävisi ensimmäisen maailmansodan. Mutta se prosessihan tosiaan ei vielä päättynyt tähänkään, vaan sitten ehdottoman tärkeä vaihe oli myöskin tämä, mitä tapahtui 1919. Eli silloin Suomessa saatiin valmiiksi oma perustuslaki, missä esimerkiksi määriteltiin, että meille tulee presidentti ja pääministeri ja hallitus ja eduskunta ja mitkä näiden väliset valtasuhteet sitten ovat. Ja vaikka tätä perustuslakia toki ollaan myöhemmin sitten muutettu useampaakin otteeseen, niin se oli hyvin tärkeää sille, että voidaan sanoa, että Suomi oli itsenäinen kansakunta. Ja hyvin tärkeää myöskin oli siis se, että sisällissodan häviäjiä, eli siis sosiaalidemokraattista puoluetta, eli poliittista vasemmistoa, jota kannatti kuitenkin noin puolet suomalaisista, niin oli siis hyvin tärkeää ottaa SDP mukaan politiikkaan, koska jos sisällissodan häviät oltaisiin suljettu pois politiikasta, niin voitte toki kuvitella, että jos puolet kansasta kokee, että he eivät pysty osallistumaan yhteiskunnan asioihin, niin ei sitä ainakaan mitenkään demokraattista valtiota siinä tapauksessa voi kehittyä, joten tämäkin oli äärimmäisen tärkeää.
Ja sitten tämän prosessin viimeinen osa nyt on sitten tämä Tarton rauha. Eli ulkopoliittisestihan Suomen itsenäisyyden alkuvaihe oli siinä mielessä aika myrskyisä, että suomalaiset sotaretkeilivät vielä tuolla Neuvosto-Venäjän puolella. Ja Suomessahan moni taho haaveili tällaista vielä Suur-Suomesta ja siitä, että Suomen rajat kuuluisivat olla vähän suuremmat kuin mitä Suomen suurruhtinaskunnan rajat aikoinaan sitten olivat, mutta lopulta se, että lokakuussa 1920 Neuvosto-Venäjä pääsi sopimukseen siitä irtautuneiden valtioiden kanssa näistä rajoista, ja näistä valtioista se yksi oli siis Suomi, niin Suomen rajoiksi vakiintui lopulta siis tämä, jotka sitten tämä entinen emämaa, eli Neuvosto-Venäjä tässä tapauksessa, niin tunnusti, että nämä ovat teidän alueenne, ja se on sitten siinä. Ja Suomihan alkoi sitten 1920 myöskin saada tämä kansainvälistä tunnustusta muutakin valtioita, että Suomi on itsenäinen yksikkö, jonka rajat sitten puolestaan ovat nämä. Eli toki tätä prosessiahan voitaisiin vielä tietysti venyttää pitemmällekin ja miettiä vaikka talvisodan kautta tai jopa jatkosodan kautta lopulta, että Suomi varmistaa tavallaan se itsenäisyytensä, mutta ehkä se kuitenkin oleellisin osuus nyt oli sitten tässä. Eli 20-luvulla me voidaan jo sanoa, että Suomi ehdottomasti oli jo itsenäistynyt valtio, jolla oli jo kansainvälistä tunnustusta.